on juuri näkkileipä. Ja puoli kautta 10. Sitruuna kerma jäätely. Seitsemän puoli kautta 10. Vesimeloni vadelma, kevyt limppari. Korkeinta on 7/10. Grillimaustetut maapähkinät. No ainakin 6/10. Korkeintaan 7. Suolakurkkujen ja majoneesin makuiset sipsit. Joo, 6/10. Turkin pippuri lakritsi pötkö. Sanottaa nyt 7.5/10. Mustikkalimppari. Kahdeksan puoli kautta 10. Marskin auranen makkara. Kylmänä. Seitsemän puoli kautta 10. Paistettuna. No 8/10. Minttuinen maitosuklaapatukka. Seitsemän kautta 10. Pullapitko.
on ottaa nyt tasan 8/10. 8/10 omenanmakunen limppari. Vähän keinotekoinen, eikä ihan vähäkään. Sanottaa nyt 6,5 tasan kautta 10. Lakritsi ja chilinmakuiset sisupastillit. No, annetaan 7,5/10. Chilillä maustettu tonnikala öljyssä. Tulisuus aika miettoo. Maku 8,5/10. Välipala patukka kaupan kylmähyllystä. Pehmeätä on ainakin. Suussa sulavaa. Voisi olla enemmänkin lasten makuun, mutta annetaan nyt 6,5 kuitenkin. Kuivatut savunmakuiset kanasnäksit. Joo, että tämmönen tapaus. No, sehän onkin vain parasta ennen. Ok, mutta ei ehkä minun juttu. Sanotaan tasan 6/10. Ja viikon makutestit huipentaa terveysshot. Tämmönen näin. Sanotaan 7,5/10.